Tervetuloa taas katsomaan Lego Big Brother Talk Showta! No niin, ja ensimmäisenä reaaliaikaiseen äänestystilanteeseen, joka näyttää tältä, että Paavo on lähdössä talosta! Mutta nyt katsotaan pieni pätkä talon tulleesta Roosasta. Hei hei, olen Roosa. Milloin olet viimeksi käynyt suihkussa? Miksi te kaikki kyselette sitä multa? Mitä väliä sillä on? Mun mielestä on epäreilua, kun... Älä kuule, tuu mulle selittämään! Ja sitten otetaan ensimmäinen taloyhteys! Täällä Kaapo, kuuleeko asukkaat? Hei! Roosa! Joo. Miten olet sopeutunut taloon? Aivan loistavasti. Oletko ihastunut Paavoon? No en. Hartsi? Jaas. Mitä siellä sängyssä oikein tapahtui? Jaas. Ei mitään. Mikäs on tyytikin versio? Ei siellä mitään. Just. Kiitoksia asukkaat ja nyt reaaliaikaiseen äänestystilanteeseen. Jaha, ensin plusäänet ja sitten miinus. Mitä? Tilanne on nyt täysin tasan! Mitä on tapahtunut? Molemmat on tällä hetkellä putoamassa ja nyt meidän pitää kyllä käydä katsomassa tämän viikkoista viikkotehtävän koostetta. Tässä! Epäonnistunut. Sitten on aika taas vilkaista reaaliaikaista äänestystilannetta, joka on seuraavanlainen. Miinuksen puolelle menee jo Paavolle, eli Paavo on tällä hetkellä lähdössä ja Roosa jää taloon. On aika ottaa taas yhteys taloon. Kuuleeko asukkaat täällä Kaapo? Hei taas. Paavo, oliko mielestäsi viikkotehtävä mukava? No joo, vähän kaikilla tuli tunteet pintaan. Oletko mielestäsi sopeutunut muiden joukkoon? No siinä ja siinä. Santeri! Mikäs riita siellä talossa oli? Paavo vs. Roosa. Kumpi mielestäsi voitti? Roosa. Kiitoksia asukkaat, palaamme teihin. Ja nyt laskemaan kaikki. 5, 4, 3, 2, 1 ja aika on päättynyt! Nyt on aika ottaa taas yhteys taloon. Hyvää iltaa asukkaat, täällä Kaapo, Roosa ja Paavo. Äänet on laskettu ja talosta lähtee.
Paavo! Heippa! Tuppadui. Ja tässä tulee Paavo! Hyvä Paavo. Joo, terve vain. No, mitäs nyt tapahtui? Eipä tainnut kansa tykätä minusta. No katsotaan nyt kuitenkin kuinka paljon hävisit Lindalle. Ja tästä ensin plusäänet. Linda voitti niissä ja sitten miinusäänet. Molemmat tippui miinuksen puolelle, mutta siinä kyllä aika reippaasti hävisit. Mutta nyt pääset sellaiseen kylpylään, että korvissa soi. Pääset sinne mahtavalla autolla. Hei hei! Ja nyt kaikki katsomaan 247 ja huominen lähetys ja sitten talk show. Ja sitten on sellainen juttu vielä, että uusi asukas tulee ensi viikolla. Heippa!